Moi. Mitä kuuluu teille, katsojille? Mitä on mennyt viikonloppu? Mä tämmöisellä aiheena lähdin liikkeelle, kun yksin jättäminen. Onko sua koskaan jätetty yksin? Onko sua koskaan jätetty baarilla jälkeen yksin? Alkuillasta yksin? Päivällä yksin? Onko sulla niinku, että sulla on ollut porukossa, tiedätkö, siinä porukossa, missä sä oot ollut tosi mukava ja semmoinen, että jes, nyt on hyvä, nyt on mukava porukka. Sitten yksi, kaksi, niin kaikki vaan katua. Kaikki lähtee omille suunnille ja eikä suota mukaan. Ja niin onko sulla tullut tämmöinen tapaus tai tämmöinen tilanne? Ja mulla eilen sattu, tai ei oikeastaan olikohan tämä tänään aamuyöllä, mä olin yhden nimellä mainitsemattoman ihmisen kanssa liikenteessä ja olin ajettiin siellä sun täällä ja oli mukavaa ja näin. Ja oli mukavaa ja kuunneltiin musiikkia ja välillä pysäyttiin ja näin. Mutta sitten yhden baarin mentiin ja siellä oli sen ilmeisesti kavereita tai vain ystäviä, en tiedä, onpa kumpaa. Niin me puhuttiin, tämä mun ystävä oli niiden seurassa ja oli siinä kanssa. Ja sitten me oltiin varmaan varttitunti, olisiko siinä baarissa korkeintaan. Ja sitten mentiin pihalle ja mä ajattelin siinä, että tuli semmoinen holo, että me lähdetään varmaan nyt liikkuhan porukalla tai jotain. Niin sitten mä mun ystävä hyppäsi jonkun auton kyyntiin, varmariauto. En sano merkkiä, mutta ei se paljon sanonut mitään. Mä vain sanoin että mä sitten varmaan lähden ajaan kotia päin. Että kotia päin, niin ei se oikein sano, se vain sanoi, että joo, ollaan huomenna yhteydessä tai viestitellään tai jotain, mitä se nyt sanookin. Mutta ei ole tänään kuullut mitään siitä samasta ihmisestä. Ja niin en tiedä, enkä mä jotain väärää, kun mun mielestä mä en tehnyt mitään väärää, olisin tukia ja tsempata häntä, mutta enkä mä jotain väärää hänen mielestänsä, mutta oli vähän semmoinen, että yksin jätettiin, että ei oikein mitään sanonut, ja oli vähän suomeksi tuli semmoinen paskafiilis tuli, mutta en tiedä sitten niin mä sitten ajoin kotiin ja se on kuitenkin, missä mä olin, niin joku sen matkan päästä, että mun kotipaikkakunnalta, niin kuitenkin kotimatka oli aika semmoinen raskas ja semmoinen, että rupesi yössä vaiheessa nukuttaa aika paljon, mutta pääsin mä sitten kotiin turvallisesti ja näin. Mutta oli niin poikki, että mä vain lysäin tuohon. Ei se ole sänkyyn ja nukahin siihen ja aamulla se oli se ystävä paikalla, mutta ei se paljon puhunut mitään, että se ei paljon ei kirjoittanut yhtään mitään ja mä yritin kirjoittaa sille, mutta ei se nähnytkään niitä ja nyt mä katsoin äsken se viestiä, että onko se lukenut, ei se lukenut ja siitä on 3 tuntia viimeksi ollut paikalla, että en tiedä, että pilasinko mä omat välit siihen tekemällä jotain, mitä mä huomannut, että mä tein jotain väärää vai mitä tapahtui. Mutta olisi kiva tietää ja sitä vain, että tarkoitan, että ketään ei saisi jättää yksin. Mutta mä voin omasta kokemuksesta sanoa, että miten mä sanoisin, että mä oon
osittain tottunut siihen, että mut jätetään yksin, kun mut on jätetty niin monta kertaa yksin. Mutta kyllä se aina tekee yhtä kipiä, etteikö yhtä paljon riipase ja viiltää tuolla sisällä, kun jätetään yksin mitään sanomatta. Mutta tämä osittain on niin toisen, että olen kyllä tottunut siihen, että mut jätetään yksin. Mutta ajattelin tämmöisen videon tehdä, että onko kukaan muu kokenut tällaista kohtelua tai tällaisia tilanteita, että on jätetty yksin. Että minkälaiset fiilikset on sen jälkeen ja minkälaiset tuntemukset on ja minkälainen se, tämä joka jätti niin sanottu yksin, niin minkälainen se on niin niille, joka joka jätti yksin ja sinun omalla kohdalla niin sun on tapahtunut, että minkälainen seuraavan kerran kohtaaminen on, että onko se kiusallinen, onko se painostava, onko se semmoinen ei niin kuin tämmöinen oikein hankaava tai tiedätkö, että vähän semmoinen vastasähköinen vai minkälainen tai semmoinen tahmia se keskustelu tai se kohtaaminen seuraavan kerran ja niin halusin tietää ihan oikeasti, että minkälaisia tuntemuksia ja fiiliksiä sinulla on, joka katsoo tätä ja jos sinulla on tapahtunut tämmöinen saman tilan, niin olisi kiva tietää. Olisin tosi vaankin halukas ja mielenkiinnosta haluan kuulla justi sinun tarinasi, että minkälainen kokemus sinulla on tässä samanlaisesta tilanteesta, mikä mulla oli eilen, mitä mä nyt kerroin. Mutta nyt mä jään odottamaan teidän viestejä, että pääsee kommentoimaan. Ei mitään. Ollaan taas. Nähdään seuraavalla videolla. Moi!